Heippa! Heippa! Ja tervetuloa vappupileisiin. Meillä olisi nyt vappujumppa ja lähdetään ilmapallojen kanssa liikenteeseen. Mitäs me ensin tehdään? No ensin niin laittakaa turvalasit. Eli aurinkolasit. Jos tai tämmöiset vähän paremmat turvalasit. Joo. Isommat lasit. Ja sitten me otetaan ne ilmapallot. Joo. Ja aloitetaan hölkällä ja pomputtele käsillä palloa. Molemmilla käsillä voi pomputella sieltä korkeita pomppuja ja auts, matalia pomppuja. Olipa hyvä, että on turvalasit päällä. Näinpä. Joo. Noin. Sitten kokeilis käydä vähän kyykyssä, anna se ilmapallon laskeutua sinne alas ja alhaalta pompaata ylös. Ops! Mites menee? Ei oo vieläkään paukahtanut. Ei oo vielä. Oho, hyvä. Pitäisikö kokeilla jalkatyöskentelyä, miten se onnistuu jalalla? Kokeillaanpa vähän, onnistuuko pomputtaa jalalla. Sitten voi kokeilla vuorotellen. Välillä polvella. Joo, hyvä. Ohtalla. Tai niillä laseilla. Oho. Saako käyttää käsiä, vaikka menee laseihin? Ja pomputtaa jalo. Saa. Hyvä. Entäs sitten? Koska sitten, että kokeillaanko mennä istumaan? Joo. Pomputa koko ajan sitä palloa. Eli nyt pallo ei saa tipahtaa lattiaan. Tää mennään istua. Mä täällä sua pylylle. Ai, onko sä josi? Mä en kirin. No nyt. Entäs täällä, kun istutaan, niin... Pitäisikö kokeilla mennä selälle? Joo. Molemmilla käsillä pallo pysyy ylhäällä. Ja sitten sieltä ylös. Jaloilla saa kans potkia, eikö niin? Pätkit käsillä ja potkit jaloin. Oi, no niin. Tiplu. Tipahti. Kokeile nostaa se oikein kattoon asti, se ilmapallo sieltä. Potkaset sinne. Noin. Ota varapallo, jos toinen lähtee menee. Niitä piti puhalella niin paljon, että varmasti kanssa riittää. Päästäkö täältä vielä nousee ylös? Oi, niin just. Miten siellä kotona menee? Varmasti menee hyvin. Olisiko meidän vähän kiikareilla? Joo. Meillä on täällä tämmöiset salakiikarit, millä me voidaan kahtua. Hyvä Teija, sä teet tosi hienosti. Iidalla näyttää sujuvan kans. Joo. Jes, sitten meillä olisi. Me luottiin, että ne kärpäslätkät saattaa mukaan. Eikö niin? Hyvä. Joo. Lähdetäänpä kokeilemaan, että pystyisikö sitä pallottelemaan tällä kärpäslätkällä. Niin ilmapalloa ei ihmiä. Niin. Eikä kavereita. Ilmapalloa lätkäset sinne kunnon. Ja vaihda kättä välillä. Se on muuten hankala toisella kädellä lätkiä. Joo. Välillä vähän isompaa. Joo. Korkealle. Matalalta. Sitten itse mennä sinne alas. Pyllykkää alaspäin. Joo, molemmin käsin vuorotellen. Ei mulla taas mä joudu ottaa uuden pallon. Mikä niitä sun palloja vaihtaa? Onneksi en mä tiedä, ne on lähössä kanssa. Mulla on vielä tämä sama. Lähtikö se sinne? Hei, jos sulla on siellä joku kaveri, kenen kanssa jumppailet, niin tähän voi ottaa myös pienen harjoituksen parin kanssa. Kokeilepa hepistä. Hepperkistä maitaa palloja. Kato, mä en ollut aivan mukana. No et. Jaa, hep. Hep. Hei, kato. Se meni jo. Otetaan vielä. Hep! Hep! Läiskis.
Noin. Tulipa lämmin. Tuli. Kokeillaanko sitten, otat vielä sen ilmapalloon sinne ja tuolta. Ja me istuu sinne lattialle. Nyt ei tarvita kärpäslätkää. Ei, kärpäslätkää. Laita jalkojen väliin se ilmapallo. Ja kevyesti lähde kuljettaa sitä sivulta. Toiselle. Sivulle. Oikein. Nyt pitää olla tarkkana, että ei purista liikaa jaloilla. Sillä mitä voi tapahtua? Se ilmapallo räjähtää. Joo. Ja sitähän me ei haluta. Se on kiva boksautus. Mukava, kun saa säikähtää välillä. Hei, kokeilepa sitten tosi sinne käsiin. Ja käytä siellä alhaalla. Ja sieltä nouse ylös. Ja kierrä sivulle ja toiselle sivulle ja taas sinne alas. Pitäisikö kokeilla sitten vaihtaa sieltä jalkoihin. Hop, ja takaisin. Tämä on vähän jännittävä, että hajuaako tämä vai eikö tämä hajua, vaan mitä? Kyllä. Noin. Hei, pelataanko istumaan ilmapalloa? Pelataan. Joo. Otetaanko yhdellä pallolla vai yhdellä? Otetaan ensin yhdellä. Otetaan punaisella pallolla. Nyt istumalla. No niin. No niin. Sinne lähe. Hyvä. Potkase. Hyvä. Näin näitä voi käyttää tuota ilmapalloa. Hyvä vähän kättä. Joo, kättä jalkaa. Oi, oi, oi. Oho, oi. Tuli oikein isku sieltä. Onpa aika lämmin. Vielä yksi. Vielä vaan. Katsotaan, että kuinka monta kertaa pystyy ennen kuin pallo kartaan. Laskia sitä. 5. kertaa ainakin. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Mutta sitten se meni jo maahan. Noin. Onpa lämmin. On. Hei, otetaanko vielä, kokeillaanpa, sitten otetaan se kärpäsläkkä istuen. Kärpäsläkkä kanssa. Nyt kuule. Hop! 3. 4. No niin. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11 ja sinne. Miksi se jäi sille? Otetaanko vielä yksi? Sulla oli sillä erilainen. Hui, tuo on kyllä niin pinkiällä se pallo, että se kyllä räjähtääkö siihen. Katsotaanpa, kummalla se räjähtää. Yllättynyt, tuo on hauskaa. Noissa vasuurilla paljon paremmin. Sitten vähän, pitäisikö vähän venytellä. Otetaan vähän venyttelyä. Ota se ilmapallo sinne käsiin. Me istuu sinne jalkojen päälle. Kallistat sieltä sivulta sivulle. Oikein kunnolla. Puolelta toiselle. Puolelta toiselle. Vielä. Sitten vaihda sieltä kättä etupuolelta. Sitä oikein kunnon vaihtoja. Sivulta, sivulle. Isot käsien liikkeet, kurota niin pitkälle kuin vaan mahdollista. Reiluja kurotuksia. Pitäisikö sitten vielä kokeilla niin, että laittaa, nostaa ylös. Laita se ilmapallo sinne polvien väliin. Ja sitten hyppyjä. Kun on pomppuja paikalla. Ja sieltä kantapäätä pyllyä kohti. Oho! Mitä? Oi! Hei! Kalle! Oi, Kalle Kuutti, mitä sä oot? Tuu tänne meidän kanssa. Mikä sulla on mukana? Siis nokkahuilu. Voitteko kuvitella? Nokkahuilu. Siis missä sä oot ollut kaikki nää 5 viikkoa? Me ollaan etitty sua. Joo. Sä lupasit, että sä tulet aina käy. Ai, oot harjoitellut nokkahuilun soittaa. Ai jaa.
No, haluatko sä esiintyä meille? Okei. Onko sulla jotakin muuta vai onko se vaan pelkkä se nokkahuilu? Ahaa. Jaana, käykö sulla katsomassa, mitä sillä on? Hyi, mä en uskalla. Ei. Ota vaan rohkeasti se. Onko se tämä? Okei. Siihen. Tänne. Mm-hmm. Nyt. Tuo. Oi, onko sä lämmitellyt kunnolla? Onko sä harjoitellut siellä soittamista? Joo. Meitäkin pitää vähän jännittää jo. Nyt tsemppiä. Kyllä kaikkia sitä. Oliko hankala harjoitella? Ei. Löytyykö käärme helposti? Ei. Löytyykö Suomesta? Hyvin, jos Suomessakin on tämmösiä. Saako tää koskia vielä? Tää on varmaan ihan kiltti kuitenkin. Joo. No niin. Sitten. Mitäs? Onko sulla kesäsuunnitelmia nyt sitten? Joo. Minkäslaisia? Saatko sä näyttää, minkälaisia suunnitelmia sulla on? Meinaat lekotella. Aurinkoa ottaa. Joo. Uida. Seilata. Oi, tuosta näkikin hyvin tuo seilaus. Okei, kiitoksia kaikille oikein paljon ja mukavaa, kun olitte mukana. Jatkakaa niiden vappupallojen kanssa siellä touhuamista. Ja mites me? Jatketaanko mekin täällä soitantaa ja käärmeen lumoamista? Kalle varmaan vielä esiintyy. Sä haluat vielä, joo. Loppuun. Kiitoksia, kun olette ollut huhtikuun ajan meidän mukana. Ei muuta kuin hyvää vappua. Hyvää vappua kaikille. Me jäädään kuuntelemaan, kun Kalle soittelee meille vielä.